Moi! Haluatteko tietää, miten Death Notea käytetään? Sitä käytetään silleen, että otetaan kynä, joo. Ja sitten sitä kirjoitetaan vihkoon, se on vihko. Mulla on Death Notea jonnekin kotiin. Sitten sillä kirjoitetaan ihmisen nimi. Esimerkiksi kuumemittarina. Se pitää tietää, mikä se ihmisen nimi on jo. Vaikka tapetaan nyt vaikka Misa leikisti. Kirjoitetaan Misa Amane. Ja sitten jos on kirjoittaa erikoisen kuolemisen, niin pitäisi kirjoittaa. Joo. Sitten odotetaan, että Misa kuolee. 40 sekunnin kuluttua hänen olisi pitänyt kuolla sydänkohtauksen. Ja tässä hän on. Ja se siitä. Tässä mulla onkin tällainen. Hello everybody, my name is Verka Sirjuska. Me English nicht verstehen. Let's speak then. Minulla on rikautus Keyplay, joka on tehty pahvista. Mut miten se katsotaan? Keyplay! Otsin puita! Otsin puita! Ai! Tästä seuraa. Minä leikin Harry Potteria. Vähän mä tykkään leikkiä Potteria. Tää tyhmä luuta nyt. Let's. No, ei lennetä vielä. Tää on hyvä harjoitus. Illalle. Täällä tulee meille kannaan. Arvatkaapa mitä L sanoo. Hui. Se sanoo, että sekin tykkää lentää. Varsinkin muiden päällä. Ai, no. Eikä se kohta. Nyt on. Hei, takapuoleen sattuu. Pitää olla. Nyt mä en leikki Potteria enää ikinä. Luota! Hei, siinähän se mun luuta on. Hei, minä olen laittia, joka minua ei saa tappaa tai tapaa sinun saakeli. Sit sä oot vähän nörtti. Sä oot vähän nörtti. Mä otin vähän kitti, kun mä saan 10 koko ajan koulu. No niin. On siinä minulla niin suloinen kummilapsi. Ja toinen. Esitetäänpä nyt sille jotain kivaa. Nyt se räikähti. Jääsä! Kiusaa minua. Mä vaan leikin. Ai! Mitä tapahtuu? Tökkäsit sillä hemmetin puukapuolella mua leukaa. Ai tää ei oo kaunis ulkomuoto kärsiä, että ei Misa halua mua. Kato, nyt se oli Roksa. Eikä oo. Samaan teevät, että se oli pottu. Pottu, minä rakastan sinua. Minä en.
lapsi. Mä en tykkää kuulosta. Tosi muuten on. Mä oon hullu hitsukawa. Mä oon Light Yagami. Kiva tunnistua. Älä tapaa mua. Ja mä laitin hiukset, sitten mä laitin kampauksen, mä oon lippiksen uudet kenkiä. Mä taas sain koulupuun uuden väliset housut. Mä en tajua kukaan, en mä kerkisi kirjoittaa näihin jo jauhin. Varais.